ku ei saa maatuu, kullikin sen huomaa. Nyt on hyvä suoraan, nostan keulaa, mut viekin ne seuraa. Vielä ei olla jäähty monta kertaa kiis, sille kyllä täytyy kääntää visiriin. Asiasta toiseen ja sitä neljänteen, mille keuli niin, et silmä kirmelee. Lahjakalle paperille pitää nostaa hattu, jos ajattelee turaa, niin kun se on vielä sattuu. Komperissa tulee vaatia aika rahaa ikee, kyl paha aikaa pelotaan, kun kilpi osuu pikee. Mikoke mun alla palaa, kun mies valti.